peli päästään hyvin liikkeelle, mutta tosiaan draaman kaari alkaa selvitä. Ja mun nimi on Linda Jokastetä. Mä oon tämmösen Race Girls nuorille naisille suunnatun koodaustyöpajan perustaja. Ja kahden viikon päästä, jos Yhdysvaltojen rajaviranomaiset sua, niin Code Academy-nimisen startupin 7. työntekijä. Ja mun tehtävänä on miettiä se, miten maailma saadaan koodaamaan. Mä oon eka ei-tekninen, ei-designin työntekijä siellä. Meillä on 2,5 miljoonan rahoitus ja 2 vuotta aikaa miettiä se, että miten se koko kenttä disruptoidaan ja muutetaan, miten teknologiaa opetetaan tulevaisuudessa. Mutta koska mä oon vielä jumissa täällä Helsingissä enkä pääsivä New Yorkiin, niin mä kerron oikeastaan teitä Race Girlsista, joka lähtee yleensä tästä. Et miksi on niin, että Suomi, jossa on 4 upeata asiaa, meillä on mieletön open source-kulttuuri, täältä on lähtenyt upeita yrityksiä, meillä on upeita naisia, mieletön tasa-arvoinen maa, meillä on koulujärjestelmä ja meillä on yhteiskunta, joka on näyttänyt sen, että ne pystyy, että 100 vuodessa pystytään ajamaan muutosta läpi, niin täällä ei ole naiskoodaajia. Ja IT-alalla toimii ihmisiä, mutta ne toimii tukitoiminnossa, ne toimii PR:ssä ja markkinoinnissa ja viestinnässä ja niin kuin naisten näkökulma ja ääni ei kuulu tuotteiden kehittämisessä ollenkaan. Tätä varten 2010 syksyllä minä ja Karri Saarinen ja Kiskolapsin pojat niin järjestettiin tämmöinen ensimmäinen Race Girls Minion Workshop. Suvi oli muun muassa paikalla siellä. Se oli ihan harrastus ja kokeilu. Me ei suunniteltu, että se jatkuisi siitä yhtään mihinkään suuntaan. Se oli enemmän, että koska mä halusin oppia koodaamaan kivassa ympäristössä ja mukavalla tavalla, niin tehtiin se sitä varten. Mitä tapahtui sen jälkeen oli se, että ympäri maailmaa systemaattisesti ihmiset innostuivat tästä aiheesta. Ja tuntui, että tämmöiselle oli mieletön kysyntä. Ja nyt 2,5 vuotta myöhemmin niin meillä on aika voimakas yhteisö, joka järjestää nyt seuraavan 3 kuukauden aikana 13 tapahtumaa ympäri maailmaa. Me kutsutaan sitä tavallaan semmoiseksi sosiaaliseksi open sourceiksi. Se on yhtä paljon, kun se on teknistä osaamista, niin se on myös sitä, että miten siitä tilaisuudesta ja näkökulmasta tehdään niin lähestyttävä kiva, että ihmiset haluaa päästä mukaan. Mä en ole koodari ollenkaan, mutta mä opin koodaamaan. Mä oon tuolla perällä. Sori. Mä saan koodata. It's you again! What's going on? Onks teillä tuolla perällä? Ei, meillä on mitään. Me tullaan pressikkuun. Olkaa, antaa sua kaatiksi. Se nyt teillä, mikä tilanne? Meillä on tässä tilaisuus meneillään, joo, toivottavasti. Pitäkää hyvää huolta toisistaan. Pidetään. Okei, hyviä ihmisiä keskenään. Kyllä. Me poistumme. Kiitos. Teidän valitukset. Kuten Haakana Ilussa, me rämmaksarvalla on tämmöisiä. Niin, totta. Pitää paikkansa. Niin, en ole koodaaja. Opin koodaamaan Al Goren avulla. Olin toivottoman ihastunut 13-vuotiaana, ennen Nobelia, ennen Oscaria, ennen mitään. Ja mä uskon siihen, että ja sen takia mä opettelin HTML ja CSS ja tein Suomen ensimmäiset ja ehkä myös viimeiset algoritmisivut. Ei ole tehnyt netistä enää arkistokuvaa. Mä uskon siihen, että teinitytöillä on aivan mieletön määrä energiaa ja innostusta. Ja ne tytöt, jotka nyt niinku haaveilee Justin Bieberistä ja niinku Mark Jacobsin kengistä, niin tavallaan jos ne tytöt sais kanavoimaan kaiken sen intonsa ja energiansa internettiin, mitä ne jo tekee tietyssä määrin, niin meidän maailma on tosi erilainen. Ja se, mikä musta on vaarallisinta tällä hetkellä, on Tumblr ja Facebook. Koska aina mitä ne tekee mun sukupolvelle tyttöjä on se, että me joko tykätään asioista tai sitten reblogataan juttuja. Ja me pelkästään kuratoidaan sisältöä, me ei luoda sitä. Meillä on mukana rakentamassa niitä juttuja ollenkaan. Ja mä en halua nähdä tulevaisuutta, jos 25-vuotiaat kalifornialaispojat määrittää sen, että mikä on ystävyys tai mikä on perhe tai mikä on niin kuin terveydenhuolto, vaan mä haluan, että ne teinitytöt niiden hullujen energioidensa kanssa pääsee mukaan siihen keskusteluun. Ja sen takia Race Girls, se ei oikeastaan teknologiaspesifi, ihan sama mitä kieltä me oikeastaan käyttäisiin, on enemmän, että sä saat ensimmäisen kokemuksen siitä, mitä on software craftsmanship, eli softa käsityöläisyys. Noiden kurssien aikana tehdään pienissä ryhmistöitä. Tää on siis volunteer perusteista ja täysin vapaaehtoista. Singaporessa, Shanghaissa, Tallinnassa, Krakovassa, Berliinissä, nyt on Pariisissa ja Buenos Airesissa ja ympäri maailmaa ihmiset on lähteneet rakentamaan näitä. Näytetään konseptista koodiin kokonaisen web-applikaation elämänkaari. Ne ei näytä, siis oppii jonkun verran koodaamista, mä näyttää mitä me tehdään tuossa kohta, mutta tärkeämpää kuin semmoisen syntaksien ja
ja tietotekniikan oppiminen sinänsä on se kokemus siitä, että saadaan nopeasti kasaan jotain, mikä näyttää joltain jo, ja sitten nähdään, että ei se ole niin kuin mahdotonta ja vaikeaa saada tuntea siitä, että tämä onnistuu. Se mitä siellä rakennetaan on tämmöinen lista-applikaatio, se on vain niin kuin Pinterest, jossa voi lisätä kuvia ja sitten liittää niihin pieniä tekstejä. Ja koodaajille niin tämä on yksi scaffoldi, tämä hyvä, tai ei edes hyvä koodaaja ylipäätänsä tekee tämän alle 15 minuutissa, mutta sitten tässä kurssin aikana käydään tätä läpi pidempään. Ja nämä naiset ja tytöt saa tyylitellä tämän haluamallaan tavalla, eli Singaporessa ne tytöt tekee esimerkiksi sellaisen applikaatio, jossa listattiin parhaita Singaporen noita nähtävyyspaikkoja, ja Helsingissä ne on tehnyt applikaatiossa listattiin ihanimmat punaiset korkokenkäni applikaation. Ja se ajatus on näyttää se, että tavallaan aika yksinkertaisillakin asioilla teknisesti voi tehdä monenlaisia juttuja. Me puhutaan kauheasti siitä, että koodaaminen ei ole yksinäistä eikä matemaattista. Ja yhtä paljon kuin tuolla kurssilla oppii koodaamista, niin oppii sitä, että se on uusi kieli. Ja sitten tässä kohtaa yleensä sanon, että tytöt on hyviä kielissä. Ei ole mitään niin kuin sellaista systemaattista syytä, minkä takia naiset ei pystyisi oppimaan koodaamista. Se on logiikkaa ja se on kieltä. Ja naiset oppii ranskaa yhtä lailla tai muuta. Ja kielen lisäksi on myös kielitaitoa, joka tarkoittaa sitä, että pintatason koodiymmärrys, niin se on hyödyllistä mitä tahansa elämässä tekee. On se sitten HR-työskentelyä, on se teollisuudessa työskentelyä, missä tahansa. Se on niin kuin Andy Weissman sanoi, että tulevaisuuden tärkeimmät kielet on Kiina, Englanti ja JavaScript. Mutta siitä JavaScriptista voidaan keskustella. Sitten yksi asia, mitä me mun mielestä tehtiin tosi tärkeästi, oli se, että me otettiin kaikki miehet mukaan. Mä tiedän, että maailmassa on ihan hirveästi keskustelua. Me ollaan saatu sekä tuosta Railsista että tuosta Girlsista tosi paljon palautetta. Ja maailmassa on hirveästi isoja systemaattisia muutoksia ja hyvää semanttista keskustelua, mutta välillä tuntuu, että se niin kuin kaikki innostuneet asiat jää sen alle. Ja me ei haluttu tehdä sellaista tytöt vaan klubia, vaan kaikki nuo coachit on ollut coachia on ollut sekä naisia että miehiä, ja mä luulen, että se on osittain auttanut myös siinä, että on lähtenyt leviämään niin paljon. Että me ollaan niin kuin kutsuttu, että ei ole mitään lasikattoa, vaan on kutsuttu kädestä tänne, että tuutteko perjantai-iltana asentaa reisiä tytöille, ja kaikki, joita me ollaan kysytty, niin on tulleet. Ja se mulle isoin ongelma niin kuin koodaamisessa oli se, että mä olen oppinut HTML ja CSS ja copypastannut ja tehnyt sen sivun ja ollut maailman ylpeä ja onnellisin, niin mä en päässyt siitä eteenpäin. Siinä vaiheessa PHP olisi ollut varmaan se seuraava askel, mutta jotenkin se tuntui semmoiselta spagetti pelottavalta. Ja sitten mä en oikein keksinyt, mitä seuraavaksi. Ja mitä me halutaan tuolla kurssin aikana kertoa ja mitä Code Academyssa mun tehtävänä on miettiä, on se, että mitä me annetaan semmoinen kokonaiskuva teknologiasta. Ja tämä on se, millä me yleensä aloitetaan. Computers are machines that can be told what to do. Program means telling them what you want them to do. Ja koodikieliä on erilaisia. Tämä on se, mitä yleensä ihmiset ajattelee, että koodaaminen on ykkösiä nolliin, mutta ajan mukana myös koodikieli on muuttunut erilaiseksi. Ja usein sanotaan, että se on melkein kuin runoutta, että monta niin kuin ruvia pystyy lukemaan melkein kuin englantia, niin kuin tuolta näkyy, että hello world tulee niin kuin puts hello world. Eikä semmoinen monimutkaisempaa. Ja se on vain tiivis ja eksakti tapa ilmaista monimutkaisia asioita. Me puhutaan frameworkista ja siitä, että mitä on oikeastaan niin kuin internet. Ja me puhutaan tosi paljon siitä, että mikä on niin kuin open source-yhteisö, että tietokoneet ei kirjoita verkko- tai koodauskieliä, ne on ihmiset, jotka kirjoittaa. Ja kerrotaan siitä kulttuurista ja skeneestä, mikä tässä ympärillä on. Jukihiro Matsumoto, joka on rubikielen kehittäjä, ja David Heinemeier Hansen. Ja me puhutaan niin kuin siitä, että ne on ihmiset siellä takana kuitenkin, ei tietokoneet tai joku ihmeellinen myntti, joka... Rockstars. Niin me puhutaan myös Rails-yhteisön huonoista puolista, että miten siellä on tietynlaista sovinismia ja sellaista fratboy-kulttuuria. Ja sitten kaikki semmoiset, kun on hirveästi teknisiä termejä niin kuin Nokialla tai jollain 63810, niin me puhutaan myös siitä, että monet noista asioista, niin niillä on järkeä. Vaikka Railsiin liittyy tämmöisen scaffoldien ja gemien käsite, niin me selitetään ja käydään läpi tarkemmin. Sitten yksi esimerkki, mikä on mun ja Karin keksimä, oli tämmöinen bento box-malli. Miksi bento box? Koska japanilaiset haluaa, että asiat pysyy kauniissa järjestyksessä. Jokaisella jutulla on oma paikkansa ja teknologia maailmaan vietynä bentobox-vaikutus näyttää vaikka tältä. Eli jokainen verkkoapplikaatio vähän kärjistää, sisältää nämä 4 palikkaa. Siellä on se tyyli ja struktuuri, se kutsutaan frontendiksi. Se tarkoittaa sitä, miltä se applikaatio näyttää. Sitten siellä on logiikka, tallennustila ja infrastruktuuri. Niitä yleensä kutsutaan backendiksi.
Ja tämä on oikeastaan kaikki, mitä tarvii tietää. Sitten käytäntöön vietynä se voisi olla vaikka tällaista. Et monelle aloittelijalle on tosi vaikea ymmärtää sitä eroa, että mikä on vaikka HTML ja Ruby on Railsin ero. Eli miten ne on niin kuin erilaisia, kun HTMLkin pystyy tekemään blogia tai niin kuin ainakin blogin näköisen asian. Ja se mitä me näytetään on, että oikeastaan tänään mitä me ollaan tehty täällä, niin me ollaan koodattu Ruby on Railsillä, joka on Rubyn päälle rakennettu kirjasto, joka tarkoittaa sitä, että joku on kirjoittanut sulle kilometreittäin koodia valmiiksi, jota sä voit käyttää jo. Ja Django oikeastaan tarkoittaa ihan samaa Pythonille. Ja PHP, PHP ja niin poispäin. Ja HTML määrittää sitä, että miltä se sivusto, mikä sen sivuston rakenne on. Ja CSS, miltä se sivusto näyttää. Ja kun vaikka puhutaan jQuerystä, niin se on tämä JavaScript-palikon, joka menee vähän tähän välimaastoon, backend ja frontendin, niin jQuery on kirjasto täällä sisällä. Ja vaikka MySQL, josta Suomen startup-skene pääsää, niin on se, mihin se applikaatio tallentaa sen tiedon. Ja sitten käytännössä meillä on tämmöisiä esimerkkejä, että vaikka Etsystä, että kun Etsy sanoo, ja tämä on syntiä kaikille ammattialoille, joilla on erikoiskieltä ja jargoni, niin we use a number of different programming languages, including MATLAB, but are primarily a PHP shop. We have a number of databases, some of which are MySQL and some of which are PostgreSQL. Oikeasti mitä Etsy haluaa tällä sanoa, on tämä. Tällä siirtoimme tallennetaan tai käytetään tiedon tallentamiseen ja tällä tavalla se applikaatio toimii tämmöisellä kielellä. Tai Foursquare, kun ne aloittaa, että server code is written in Scala running on the Lit web framework using Jennifer ja niin poispäin, niin suurin osa normaalisti ihmisistä ahdistuu ihan hirveästi ja kuvittelee, että tarvii niin kuin monta yliopistotutkintoa tämän ymmärtämiseksi. Oikeasti ne haluaa vaan sanoa, että me käytetään näitä kieliä tai logiikan ymmärtämiseen, tällaisessa infrastruktuurissa toimii ja tällainen tallentaa tietoa. Ja mitä siellä kurssilla puhutaan tosi paljon, on se, että asioita saa ja pitää etsiä Googlasta, ja internet on täynnä ohjeita siitä, miten internet on rakennettu. Ja tehdään sellainen harjoitus, jossa on 10 termiä. Siellä on suurin osa näistä termeistä on sellaisia, että ne osallistujat ei ole koskaan kuulleet niitä aikaisemmin. Ne joutuu menemään internettiin ja googlaamaan mitään Nginx. Ja sitten siitä Wikipedia-tekstistä miettimään, että konseptuaalisesti tämä kuuluu varmaan tänne. Ja se on ehkä mun pedagogisesti hienoin momentti, kun semmoinen joukko tyttöä, jotka ei aikaisemmin tiennyt, mikä on HTML ja Apachen ero, niin pystyy niinku ymmärtämään, että okei, Nginx on suurin piirtein täällä. Ja sitten me kerrotaan niitä suurin osa miehistä valitettavasti, jotka niin ne bluffaa tosi paljon. Ja että suurin osa ihmistä ei ymmärrä esimerkiksi, mikä jQuery vaikka on. Niinku vaikka kaupallisessa kontekstissa. Ne vaan tiputtelee sanoja. Ja sitten tuolla on tarkoituksella esimerkiksi SaaS tuolla, että ymmärretään, että on paljon niin kuin teknologiaa liippaavia sanoja, software as a service, jotka ei kuitenkaan ole niin kuin teknisiä sanoja varsinaisesti, vaan ne on vaikka kaupallisia sanoja. 3 juttu, mitä haluan repätä tämän esityksen. Toi Y on sellainen Ruby ja Railskenen sellainen suuri hahmo, joka katosi muutama vuosi sitten. Ja se on tehnyt hirveästi open source workia ja se on kirjoittanut sellaisen Y's Poignant Guide to Ruby-nimisen kirjan. Mä näytän vaikka tuossa lehtisäätiltä kohta, jossa seikkailee 2 kettua ja ne kommentoisi menee ihan psykoottiseksi se teksti jossain vaiheessa. Ja se on kertonut tällä, että when you don't create things, you become defined by your tastes rather than ability. Your tastes only narrow and exclude people, so create. Ja tämä on musta syy, minkä takia tarvitaan toimittajia, tarvitaan tyttöjä, tarvitaan vanhuksia koodaamaan. Et se ei ole, koska se on voimakkain tapa välittää makua tällä hetkellä, luoda asioita. Pakollinen Steve Jobs quote. Learning to program teaches you how to think. Computer science is a liberal art. Ja yleensä mä sanon ihmisille, että kun kertokaa koodarit siitä, että miten niin kuin code as craft, code as religion, code as art. Että älkää puhuko ykkösistä ja nollista. Ja normaalit ihmiset ei ymmärrä sitä, miten voimakas vaikka open source yhteisössä on se henki ja yhteisö. Ja puhukaa niin kuin Douglas Craffordista ja John Riesigistä ja puhukaa niistä hahmoista ja ihmisistä. Älkää ykkösistä ja nollista. Ja puhukaa siitä, että kun teette tiimissä töitä, niin siellä on yleensä paljon porukkaa. Se ei ole pelkästään yksinäistä ja matemaattista tietokoneen ääressä istumista. Sitten kun me mietittiin, että miten tämä reskeys lähtisi etenemään, mä oon ollut nyt tekemässä melkein kaikki noista workshopeista, jotka on tähän mennessä menty, niin me haluttiin open sourceata kokonainen liike. Ja koska meillä on ollut yli 70 coachia ympäri maailmaa tekemässä, niin tämä oli kohtuullisen helppoa. Me laitettiin kaikki nuo ohjeet GitHubiin. Ja ei pelkästään sitä, että miten se applikaatio, se kurrikulmi, että miten se applikaatio rakennetaan tai miten Rails installoidaan, joka on ehkä se vaikein osa koko workshopia,
vaan myös se, että tavallaan semmoinen sosiaalinen, että miten tämmöinen meetup järjestää, mistä löytyy developereita, miten kannattaa lähestyä sponsoreita ja kaikkea semmoista. Ja sitten, koska se on GitHubissa, niin kuka tahansa pystyy rakentamaan sinne uusia harjoituksia tai forkkaamaan sen koko projektin ja vaikka kääntämään sen eri kielille. Ja tämä on ollut nyt 1,5 viikkoa netissä ja meidän, tämä on käännetty ranskaksi, kiinaksi, espanjaksi ja puolaksi tämä koko kurrikulumi. Ja minkä takia se on onnistunut on se, että me ei ole rakennettu mitään erillistä yhteisöplatformia tai tehty tätä Wikissä tai Google Docsissa, vaan me ollaan käytetty sitä alustaa, mikä developereille on tuttu ja helppo, eli GitHubia. Sitten kolmas asia, puhukaa lapsillenne teknologiasta. Musta se on niinku, tai toimittajana, mikä on tärkeintä, niin teknologian kieli on hirveän vanha ja surullinen. Ja tää on mun projekti. Toi pieni tyttö, joka seikkailee kaiken noin sivuilla, se nimi on Ruby. Se kiertää ympäri maailmaa ja se on hukannut kaikki sen timantit. Ja se joutuu tapaamaan erilaisia teknologiahahmoja, niin kuin lumileopard, joka on kaunis ja yksinen, joka ei halua leikkiä kenenkään kanssa. Androidit, jotka pulisee, ne asuu karkkikaupassa ja ne pulisee niin paljon päällekkäin, että kukaan ei saa mitään selvää. Se tapaa Linux-pingviinin, MySQL, Delfiinin. Se menee semmoiseen metsään, jossa on valtava lasilinna, jossa 12 000 pientä insinööriä rakentaa sitä ja sitten siitä putoilee. Ja tavallaan niin kuin tuo sitä teknologian maailmaa normaalimmaksi. Sitten mä mietin, että kuka tämän on aikaisemmin onnistunut tekemään, niin vaikka Arvi Ratia, kun se ei puhunut Marimekosta niin kuin vaatemerkkinä, vaan se puhuu siitä elämäntapana ja liikkeenä. Ja toinen, joka on onnistunut tosi hienosti siinä, on Edith Söderberg, joka niin kuin, että se teknologian kieli ei olisi niin sellaista, että Nokian osavuosikatsauksessa Symbian platformin tindindiin, vaan annettaisiin niin kuin ne mahdollisuudet ja se luovuus ja kaikki se, mitä löytyy teknologiasta. Ja sitten, koska me pyydettiin sanoa, että mitä toimittajan oikeasti pitäisi tietää, niin tässä on pari palvelua. Mä voin laittaa ne sinne meetup.comiin. Team Treehouse, iOS, Web Design ja muistaakseni HTML-kursseja. Code Academy, tämmöinen pieni oma puffi. Tällä hetkellä JavaScript ja HTML, ilmaisia harjoituksia, tosi lähestyttäviä ja helposti aloitettavia. GoSchoolista löytyy paljon ilmaisia harjoituksia myös, interaktiivisia, semmoisia saatte suoraan palautetta siitä, mitä tekee. Sitten on TryRuby, jota kun mainitsinkin, joka tehdään siellä kurssilla, ja sitten tommoinen kuin Don't View the Internet, jossa on hyvin laitettu juttuja. Ja sitten, koska internetissä on aina kaikki sanoa, että joo, internetissä löytyy, niin mä teen tämmöisen step by step jutun. Niin aloittakaa sillä, että teette tuon tryruby.orgin, jos haluat oppia siis Ruby on Rails erityisesti. Sitten se on vielä ihan eri asiat, mitä toimittajan ehkä kannattaa opetella. Mutta jos haluat oppia Ruby on Rails, niin tämä olisi mun henkilökohtainen teitti. Eli ensin Programming Ruby on Browser, tryruby.orgissa. Väittää, että 15 minuutin harjoitus ei mene ensimmäisen kerran, te menee 2-3 tuntia tehdä sitten ehkä se 3 tai 4 kertaa se harjoitussetti läpi. Sitten lukekaa joku motivaatio-blogipostaus. 37 Signals on yksi niistä. Ne kirjoittaa sen, niin on semmoinen The First Step-istusta, jossa vaan puhutaan ylipäätään siitä, mitä kannattaa rakentaa ja miten kannattaa rakentaa, mutta ihan sama mikä. Mutta huomioon, että pysytte motivoituneena, koska se tulee olemaan tosi puuduttavan ensimmäiset harjoitukset. Ja monet niistä tytöistä sanoo, että miksi me tehdään tällaista niin kuin ihan typerää 1+1=2 juttu. No sen takia, koska jos opetetaan ranskaa, niin silloin pitää Ranskassakin tehdä se tylsä grammariosuus. Sitten toi Wise Pogman Guide to Ruby on tosi hauska. Sitä lukee kirjaa tai sketsikomiikkaa. Se kannattaa ottaa tuohon väliin. Sitten seuraava askel on toi Rails for Zombies. Se on sekä videoita että harjoituksia yhdistävä ilmanen, mitähän siinä menisi. Siinä menee pari päivää ainakin sen tekemisessä. Ja sitten mä lisäsin tuohon tämmöinen Bastard's Book for Ruby. Se on New Yorkilaisen toimittajan tekemä Ruby kirja tai tämmöinen niin kuin harjoitus, ja siellä on semmoisia lyhyitä harjoituksia joukossa, ja se on tosi semmoinen, jotenkin ainakin mun ajattelun maailmaan sopii. Ja sitten sen jälkeen maailma on, kuten ihmiset sanoo, niin täynnä näitä ohjeita, niin kuin Rails Guides, Rails Guide, Deep Code, Ruby on Rails Tutorials, ja sitten niitä voi ruveta katsoa. Ylileikkaavana teemana noissa kaikissa, että kannattaa pitää mielessä se, mitä haluaa rakentaa. Että yhtä lailla, kun sanotaan, että kielen oppimisessa motivoi, jos sä oot lähdössä Ranskaan vierailuun, niin silloin koodaamisessa kannattaa olla joku välietappi tai tavoite, että pelkän ranskan niin kuin grammarin takia ei kannata niitä asioita varmaan opettaa. Mä tiedän, että tää oli varmaan tässä. Kysymyksiä. Tai mulla on oikeastaan kaksi kysymystä, että miten sä kommentoisit yliopiston niin kuin ohjelmointiopetusta, ja sitten toinen kysymys oli se, että mitä muuta Bento mallilla voisi opettaa, kuten esimerkiksi täällä on nyt puolet koodaajia, niin pystyykö täällä opettaa
koodaajat toimitteeksi jotenkin, että hyvä juttu koostuu näistä palveluista, sitten siellä lisätään mausteita. Ja niin. En ole ohjelmoja, niin en ole koskaan käynyt missään, tai siis niin en ole, mä oon kauppakorkeakoulusta alunperin, niin mä en ole käynyt ollenkaan niin yliopiston kursseilla. Mä oon ehkä sokeutunut, mä oon kuvitellut, että kaikki, jotka käy korkeakoulun, niin joutuu käymään ohjelmankin kursseilla. Ei, se on kamalaa. Sitten mut usein kysytään, että pitäisikö niinku opettaa koodaamista lasten, mutta joo, mutta ei niinku tietokoneen luokassa, vaan koodaamista pitäisi opettaa vaikka niinku huviksen tunnilla tai äikän tunnilla tai jossain niinku oudossa kontekstissa, jossa se ei tulisi niin voimakkaasti siihen tekemiseen. Kontekstissa. Niin, jossa se opetettaisiin se luovuus ja sitten se niinku syntaksi ja ajattelun malli. Kotitalouskurssilla ja bento jotenkin näissä. Niin. Tästä erottaa sen, että kukaan tarpeeksi vanha, että on kirjoittanut ensimmäisen seikkailuperin IBLPC:llä. ATK-luokassa. Mm. Siis tähän tehtiin, mutta sitten se hukattiin jossain vaiheessa. Ja nyt sitten puhutaan takaisin, pitäisikö ohjelmointi tuoda takaisin kouluihin. Mm. Kyllä. Pitäisi ehdottomasti. Bentoboxista. Musta aina auttaa, jos ihmiset kertoo tarinoita tai tuo sen jotenkin yhdistää, tai tuo sen maailman jotenkin normaaliin kontekstiin. Ja mielellään näkisin semmoisen, että näin kirjoitat hyvän jutun Bentobox-malliin. Se elää se malli. Siis toi, esimerkiksi JavaScript oli tuossa ensimmäisessä, tai se on vaihtanut paikkaa nyt parin kertaa. Siellä voisi vielä eteenpäin. Esimerkiksi mulle koko niin mobiilimaailma on ihan hebreä. Mä en yhtään ymmärrä, mitä siellä tapahtuu. Jos joku haluaa selventää sen. Olisin kysynyt semmoista, että miten te valmistatte nämä naiset sitten, kun ne oppii koodaamaan niin tämmöisen työelämän vaatimuksen. Mulla on itsellä hyvä kokemus, kun 90-luvun lopussa tehtiin Hesarin verkkoliitettä ja siellä oli sellainen niin kuin Irret ja Melatossa töissä. Ja tavallaan niin kuin vastuttiin siitä koteamaista ja koodaamista, mutta Irret oli kuitenkin se HC-koodari, joka osasi tehdä palvelun muutenkin kuin käydä sitä Quake-serverin, joka on taas koodiosaaminen. Ja sitten kun sinne tuli puheluita sisään, että nyt on joku ongelma saitilla ja muuta, niin sitten on se, että odota hetki, kun mä annan tuolle meidän asiantuntijalle puhelimeen ja sitten Irret vasta puhelimeen ja joka kerta reaktio toisessa päässä on, niin mun piti saada joku asiantuntija. Ja tämä varmasti syö niinku syö joo. Mitä te se on muuttunut vähän paremmaksi. Irret ei silloin meinannut päästä myöskään Jarnustusliiton jäseneksi. Joo. Se ei ole oikeasti journalistista työtä, koska siellä on tietokone mukana. Totta. Niin. Miten tähän voi valmistua? Niinku miten tähän asenneilmastoon saa niinku sillä, että niille pikkutytöille kerrotaan niinku pikkutytöille lähtee kerrotaan niinku koodaamisen maailma on ihmeellinen ja suuri ja seikkailu ja niin niinku ne ohittaa tällaiset lujaa ja oikealta. Ei, naisia valmistetaan. Yksi on se, että mä olen sanonut, että Red Scores on onnistunut siinä vastuussa, ei enää tarvita. Että tavallaan meidän tavoitteena on, niin kuin tavallaan Hacks & Hackers leviää maailmalla silleen, että se jatkuu. Tai että se jatkuu niin kuin viikoittaisena tai kuukausittaisena tapahtumana. Meidän Red Scores on enemmän semmoinen, että se kerää ne ihmiset, jotka on jotenkin innostuneet niin siinä ekosysteemissä.